flight of our late arrival. We hope you enjoyed this Finnair and OneWorld Alliance's flight. Have a nice day, and we look forward to seeing you on board again. Tervetuloa Helsinkiin. Pyydämme teitä vielä istumaan paikallanne turvavyöt kiinnitettyinä, kunnes merkkivalo on sammutettu. Te olette varullisia avatessanne matkatavarahyvien lukkuja, ettei tavaroita pääse putoamaan. Tästä huolimatta toivomme teidän viihtyneen tänne Finnairin ja OneWorld Alliancen lennolla. Oikein hyvää päivänjatkoa ja tervetuloa.